Moi moi ja tervetuloa katsomaan mun videota ja tänään pelataan vähän Brawl Starsia ja meillä on pitkästä aikaa pelattu tätä viime videosta, että taisi olla jo Brawl Pass. Ja mulla ei oo itse tätä Brawl Passia, koska gimit. Me ei ole olla nyt saamassa hetken Galea, mutta sen voi sitten myöhemmin saada bokseista, joten ei hätää 40 päivän päästä. Jos mä nyt oikein ymmärsin, sit mä oon saanut unlockattua niitä. Niinku Star Power juttun, että sille voi saada Star Powereita ja oikein kivaa. Hei, Shaku, hei! Come over here! Me nyt kerätä näitä poletteja. Nopein tapahan olisi tehdä niitä kyöstejä tai niitä, mutta mä en nyt jaksa pelata niitä kyöstejä. Kannattanut tulla häiritsemään. Karhu, hoitaa sua. Karhu, missä seuraava vihollinen? Mä ymmärrän, että mä oon mennyt tänne tuskalle. Karhu, mä oon vähän pelottaa. Ne viholliset on täällä jossain. Sitten Shelia se johtaa. Sitten uuden Darrylin kanssa mennään vaan matkaan ja otetaan tämmöksi. Tää meni hienosti. Mennään Brawlboyin, koska mitä väliä? The P. P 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 Ja sille voi.
parempi vaihtoehto kuin että se olisi iskenyt sen superin muuhun. Yeah! Tänne se pallo. Eli herran jumala. Niin jumala. Ai sitä kautta, sitä kautta. Tilatkaa tuo kanava, että tulee pelipäivää, koska sitähän te kaikki odotatte. Kahden on mun pelipäivä. Luvattu, kun tulee 20 tilaajaa, joten yrittäkää saada paljon tilaa, jotta saada pelipäivää. Ja jos samalla siinä 20 tilaajaa yrittäessä tulee kuin 30 tilaajaa, joka voi olla mahdollista, niin tulee tehtävä, että 20 niin sitten tulee tuon 30 tilaajaa. Eli jos tykkäät tuollaista sisällöstä, niin eli peukkua, yläpeukkua! Easy! Ja jos tykätkää, jos tykkäsit tästä videosta, tilatkaa, jos mun aivot nyt pätkii, sori. Tykätkää, jos tykkäsit tästä videosta, tilatkaa, jos tykkäät tällaista sisällöstä. Ja jos oot tilannut, niin painakaa sitten kelloa, niin saatte ilmoitukset kaikista videoista. Me nähdään ensi videossa.